No niin, tervetuloa Hartwall Areenalle. No ei, se näkyy siinä alussa, väärä areena. Älkää välittäkö siitä. Siis Suomi, USA, joku saattaa ehkä tajutakin, että tässä mennään. Tämä on sama peli, mikä pelataan myös tänään Tšekissä. Joku saattaa huomata yhteyden, eli nyt sit seurataan Leijonin matkaa MM-kisoissa ja pelataan nämä ottelut, mitkä Suomi pelaa, niin nyt tässä NHL 15. Tämä piti tulla jo aiemmin, ennen pelialkoa, ja yritetään tulevina pelipäivinä, seuraava onkin sitten sunnuntai, kun pelataan Tanskaa vastaan muistaakseni, niin noin, ja sieltä Kontiola laittaa 1-0. Petri Kontiola siirtää Suomen 1-0 johtoon, ja tosiaan joku saattoi huomata, että tässä on ihan, mä oon täällä monta tuntia sählännyt ja saanut samat pelaajat Suomelle, mitä näissä MM-kisoissakin on, saada vähän tunnelmaa lisää. Ja sitten no muita joukkueita mä en ole lähtenyt muokkaamaan, että näillä on nää ilmeisesti Sotsin olympialaisissa olleet joukkueet, joten kova haaste, koska aika kovat joukkueet siellä on. Täälläkin Patrick Kane ja muita supertähtiä usein joukkueessa. Pelinumeroit mä en nyt saanut kaikki oikein, niitä ei pysty tässä R15 muokkaan, mutta älkää antako sen häiritä. Siinä vaikeustasona mulla on supertähti ja simulaatio. Mä laitoin simulaatio sen takia, koska hardcore. Muuten ehkä hyvä, mutta näitten mun pelaajan kanssa sulla tosi hidasta se peli. Ja ajattelin, että se on kivempi katsoa, kun jotain tapahtuukin. Sieltä kemppainen. Ei uskalla mennä USA-laiseen kiinni. Tänään illalla sitten, tai no oikeastaan muutaman 10 minuutin päästä tästä nyt, mitä mä tässä kuvaan, niin nähdään, miten todellisuudessa sitten Suomelle käy. Suomelle käy avauspelissä USA:ta vastaan. USA oli ilmeisesti ei ole kovin hyvä joukkue, että ilmeisesti siellä on pääosiosta yliopistopelaajia, ja kyllähän se nyt ymmärtää, jos käytännössä suuri osa USA-laisista pelaa NHLs, mikä on vielä useiden joukkojen osalta kesken, niin ei ole sitten vapautunut pelaajia, mutta Kanada oli ilmeisesti jo suht kova joukkue, ja sieltä tulee sieltä maalin edustan läheltä. Pääsee USA-pelaaja laittamaan, ja Pekkarin ei mahda yhtään mitään. Phil Kessel Pavelskin syötöstä. Se on sellainen maali. Ei voi mitään, sieltä ykköskenttä jäällä. Tuomo Ruutu lähtee sieltä laidasta. Siellä on ruuhka USA-maalilla. Enemmän kuin kuulosilla kebabkioskilla, mutta ei nyt pääse Suomesta hyödyntämään. Siellä USA pyörii keskialueella. Ihan hyvä niin, että jos ne ei hyökkäysalueelle pääse, mutta sieltä ne näyttää tulevan pahastikin. Täytyy vaan pyrkii pitää toi edusta suojattuna, koska Siihen on syynsä sieltä USA maalin edustajalta lämäsee, ja missäs kiekko muualla onkaan kuin Pekka Rinteen selän takana. Noin, nyt sitten pääsään takaa jo asemaan. Hyvän alun jälkeen ollaan sitten jo 2-1 tappiolla. Vaan täytyy katsoa, ettei lisää enempää tekisi maaleja. Tulee mieleen eräs surullisen kuuluisa Suomi-USA-peli, jossa suomalaiset oliko 6-1 tappiolla jo jossain vaiheessa. Päättyi se itse asiassa 6-1, vai miten se päättyi, mutta Se ei mennyt ihan putkeen, jos sanotaan vaikka niin. Sieltä tulee ylivoima Suomelle. Sitten pääsee Immosen johdolla pyörittämään Suomi-joukkue ylivoimaa. Siitä Immonen karvaa kiekon. Immonen isossa roolissa 2011, kun Suomen leijonat oli toista kertaa voittamassa maailmanmestaruutta Bratislavassa, Slovakiassa pelatuissa kisossa. Siitä on USA:lla paikkaa Pekkarinne ottaa
se rimmas. Ja ensimmäinen erä alkaa olla taputeltu. Suomen ylivoima on asemassa, päästään lähteä sitten toiseen erään. Siinä pelaajat luistelee pukusuojia ja siinä näkyy parhaat paloja. Ensimmäistä erästä edustan suojaus. Se on tärkeä, molemmat maalit USA:lta siitä aika läheltä maaliin. Ja ei kyllä voi Pekka Rinnettä kummassakaan syyttää. Ensimmäinen erä tauko 2-1. Ja nyt ollaan sitten tulossa toiseen erään ja siinä kuvataan hurjaa menoa hallissa. Kyllä aivan jäätävä meteli. Barkovin johtama ylivoimakenttä lähtee sitten pyörittämään ylivoimaa toisen erän alkuun. Nyt olisi hyvä saada se kavennus tai tasoitus itse asiassa ja sitä lähteekin Jussi Jokinen sinne värkkäämään. Laittaa sinne laitaan, mutta ei sitä. Kyllä valmista tulee ja USA pääsee purkaa sinne Suomen alueelle asti. Ja sieltä lähtee Jussi Jokinen tulemaan ja siinä on lähellä Aaltonen, kun olisi osunut kiekkoon, niin se olisi ollut kyllä siellä. Lähes varmasti, ellei Quick olisi jotain sinne sitten päässyt venyttämään väliin, mutta sitä on turha spekuloida. Aaltonen ei saanut mailaansa väliin ja Quickin ei tarvinnut laittaa yhtään mitään sinne väliin, joten sitä on turha sen enempää jossitella. Se, että Kessler lähtee tuomaan, mutta sieltä otetaan nätisti kiekko pois ja Barkov taklataan laitaa eikä oikein pääse mihinkään. USA ottaa kiekko ja keskialueella lähtee valmistelemaan hyökkäystä. Kiekko menee sinne Suomen alueen nurkkaan, sieltä on USA laittamassa kiekkoa, mutta Pekka Rinne kyllä muurin tavoin siellä kaiken mahdollisen ja mahdottoman ottaa kiinni melkein ja ei tosiaan ole voinut yhtään mitään ole kahdella ensimmäisen maalin. Kyllä se puolustuksen piikki on täytynyt laittaa ja sieltä sitten tulee USA paitsio ja Aaltonen näyttää vähän mistä hän on tehty. Siitä lähtee, onko se Immosen kenttä pyörittämään. Nyt ollaan jo ihan viittä vastaan pelaamassa. Saa nähdä miten tykkäätte. En halua olla Jussi kärässä ihan mukavasti katselukertoja sieltä kiekkoja. Tosiaan nyt Pleikka 4 myötä pystyy tätäkin kuvaamaan. Ei ole vaan jaksanut ennen tehdä, mutta nyt on pakko kyllä, kun MM-kisat menossa, niin vähän NRI:kin pelailla. Saa nähdä, miten Suomi pärjää. Viime vuonna tosiaan finaalissa Venäjää vastaan ja kyllä vähän jäi harmittaa se tuomaritoiminta. Ja tää Venäjän päävalmentaja, joka siellä sitten puhelinyhteydellä toimitsemiskielon jälkeen ohjasti joukkuetta, joten vähän jäi paha maku suuhun, mutta aina ei voi voittaa. Se, että jos vastustaja voittaa rehellisellä pelillä, niin ei siinä mitään, mutta paitsi jos on Ruotsi. Ja siinä sitten USA pyörittää. Sieltä taas maali eteen tulee kiekko. Pekkarin nappaa kuin nappaakin kiekko ja sieltä Ohtama pääsee rauhoittamaan tilannetta ja Pesonen lähtee sieltä tuomaan kiekkoa hyökkäysalueelle. Kova kuti, mutta Quick ottaa helposti kiinni. Sieltä Ohtamaalle päätyy kiekko ruutu siihen keskelle Pesoselle. Pesonen laittaa sinne tolpan yläputkeen kulmaan ja ei ole kaukana Suomen tasoitus, mutta kun ei, niin ei. Sieltä sitten uutta matoa koukkuun ja niin sieltä rannari jäätä pitkin menee ohi maalista takanurkasta. Sieltä USA purkaa Suomi itse asiassa YV:llä, en tiedä missä vaiheessa se on tässä tullut, mutta nyt se jo päättyykin ja sieltä nyt on paha paikka. Sieltä Pekka Rinne ottaa, ei ruutu ota, hän ei ole maalivahtina, joten tuomaruutu tällä hetkellä kumminkin kiekossa ja sehän on jännä fakta, että 11 arvokisaa ruudulla ja 11 mitalia, että sinänsä se etelisi mitalia Suomelle näistäkin peleistä, tästäkin turnauksesta, mutta eihän sitä koskaan tiedä. Siellä USA pyörii taas keskialueella.
aika alkaa käymään kohta vähiin Suomen osalta. Jokipakka mitä tekee? Lahjoittaa kiekon USA:lle ja siellä on paha paikka. Tuo USA on onneksi jossain kiekon omalle alueelle ja se lähtee quick sitä kulmasta hakemaan ja pistää siitä roikun keskialueelle ja suomalaispelaajat se sitten siitä ottamat ja sieltä tulee yllättävän hyvin itse asiassa Suomi ja ei siinä maalikaan kaukana ole, mutta lähellä ei lasketa. Suomi varmaan johtaisi jo 5-1 tätä peliä, jos lähellä lasketaisi. Vaikka USA onkin kaksi maalia, en tiedä. Toinen erä alkaa olla taputeltu sieltä Kane. Vielä laittaa Kesslerille kiekkoa ja Kessler tulee sieltä Kane. Otetaan Kaneilta kiekko pois. Siellä Suomi puolustus sählää tapansa mukaan ja seuraavaksi jo mennäänkin sitten kolmanteen erään ja tässä välissä videokatkolle hetkeksi. No ja sitten jatketaan. USA siis johtaa ottelua 2-1 ja siitä Kontiola ykköskenttä Aaltonen ruutulaidoilla hakemaan kavennusta. Kolmas erä tosiaan. Aika laimaa tunnelma kyllä areenassa tällä hetkellä, mutta ehkä Suomen maali piristäisi sitä. Kyllä sieltä meteliä kumminkin tulee ja siellä laittaa USA kiekkoa liikkeelle ja Suomi on heti hellisemässä. Siitä ruutu nappaa kumminkin kiekon. Kontiola lähtee kuljettamaan kiekkoa sitten hyökkäysalueelle ja on siellä ongelmissa vähän, mutta saa kiekon pelottua siitä eteenpäin. USA sen kumminkin ottaa kalahan lähtee kiekkoa sitten tuomaan Suomen alueelle ja siellä on Suomi ongelmissa ja pääsee taas USA laukumaan ja aina sydän hetkellisesti pysähtyy, kun USA tykittää tuolta, mutta Suomen onneksi peli on vaan 2-1, että voisi tällä perusteella olla paljon pahemmassakin jamassa ja kyllä jos Pekka Rinnettä ei tuolla maalilla olisi vartioimassa, niin en tiedä missä Suomi olisi nyt. Varmaan kentällä vielä pelaamassa, mutta ainakin vähän ehkä eri tilanteessa. Sieltä taas ei tule valmista Suomen hyökkäyksestä ei sitten millään ja sieltä taas tullaan USA höyryjunan voimiin ja kiekko pitäisi saada pois, jos aiotaan, ettei USA enempää maaleita. Ja sieltä Jokinen, Suomen kapteeni. Kapteeneitakaan en saanut laitettua tähän, sen verran heikko tämä muokkausoperaatio, mutta ehkä se ei haittaa. Sieltä pitkä kiekko ja aloitus Suomen päätyyn. Barkov siinä luistelee ja miettii syntyjä syviä, mitä tehdä. Ei toimi, ei katsota, kun USA-laisia ylistetään. Ja Barkov siihen aloitukseen 10 minuuttia jäljellä. Abouttia rallaa. Siinä Jussi Jokiselta hyvä blokki ja siitä Barkoville kiekkoa. Sieltä laukausta, mutta jotenkin nämä laukaukset tulee niin tuot pienestä kulmasta, ettei tuu oo siinä oikein quickillä mitään ongelmia. Et ehkä just enemmän poikittaissyöttöä ja muutenkin syöttelyä ja keskemmältä pitäisi päästä laukomaan. Sieltä Jussi Jokinen lähtee oikeat laitaa pitkin nostamaan ja pääsee sitä laukomaankin sitä suht keskeltä, mutta ei auta ja siinä on lähellä. Quick torjuu. Louhivaara pääsee siihen maaliin eteen ampumaan, mutta ei tule valmista. Kolmatta erää 6 minuuttia 46 sekuntia jäljellä ja aloitus Yhdysvaltojen päätyy. Siitä Jarkko Immonen aloittamaan. Aloitusvoitto USA:lle. Siitä Komarov melkein saa kiekon, mutta ei auta nyt tässä vaiheessa. Oshii. Suomen alueella. Pitäisi saada kiekko pois, mutta siellä Pekka Rinne pitää Suomea jaloillaan vielä toistaiseksi. Oshiille tee tuomaan taas kiekkoa. Spain. Pacioretti. Komarov kiekko. Immonen. Ehkä kestää toppii nää pelinumerot, kun näin ei ole ne ihan
ihan perinteiset, mutta eiköhän nääkin tästä kohta tutuksi tule. Tietty se voi vähän sekoittaa, kun katsoo noita normia MM-kisoja tai oikeita MM-kisoja, niin siellä sitten on ihan oikeat numerot, niin suurimmassa osassa nää kumminkin on ihan oikeat. Silleen hyvä. Alkaa aika loppu kesken 50 sekuntia. Suomella nyt aikaa laittaa kiekko reppuun tai muuten se oli siinä. Ensimmäinen ottelu 2-1 USA:lle. Toivotaan, että jos tämä nyt päättyy, miten pahasti näyttää siltä, että päättyy USA:n voittoon. Siinä laittaa Pacioretty vai kuka laittaa 3-1. Näyttää pahasti siltä, että Suomi tämän häviää, mutta toivotaan, että illan todellisessa pelissä käy vähän paremmin. Sieltäkin Jack Paris itseasiassa laittaa kiekon reppuun ja Pacioretty taisi olla syöttäjänä. Siitä Barkov aloitukseen vielä. Häviää sen ja kyllä tämä alkaa ole Suomen osalta taputeltu tämä peli. Ehkä sunnuntaina Tanskaa vastaan sitten parempi onni. Sieltä pitkä kiekko vielä. Ihan vaan ettei ainakaan helpoteta tilannetta. Barkov aloitukseen vielä. 29 sekuntia aika etässä kyllä kahta maalia tehdä, ellei ihmeitä tapahdu. Sieltä lähtee Jussi Jokinen tuomaan vielä kiekkoa ja laittaa vielä sinne Barkoville ja siinä olisi ollut mahdollisuus kaventaa peli vielä muutama 10 sekuntia ennen loppua, mutta ei sitten otettu paikasta tai mahdollisuutta käyttöön ja Barkov laittaa vielä 4.5 sekkaa ennen loppua kaventaa vähän kauniimmaksi lukemat 3-2 ja 4.5 sekunnissa ei kyllä varmaan hyökkäysolo ole ehjä ja laukomaa, että kyllä se taas olla siinä. Pekka Rinne pääsee heti ensimmäisessä pelissä pisteille ja lähtee kilpailemaan sitten maalivahtien pistepörssissä, mutta juu. Tämä ottelu alkaa olla taputeltu 4.5 sekkaa. Tietty nyt voihan tuossa yrittää, jos Kontiolan ykköskenttä saisi vaikka kiekon vielä reppuun, mutta näyttää vähän pahalta. Sieltä pomppii tolppaan, mutta ei, se on lähellä. Joo, Matti Aaltonen laittaa kiekon Quickstep pomputtelee siinä tolppaan, mutta ei riitä. Ei riitä Suomen kiri. No, 5 sekuntia ennen loppua ja peli päättyy USA:n voittoon. Sunnuntaina sitten jatketaan otteluaikataulun mukaan Tanskaa vastaan ja täytyy toivoa, silloin menee vähän paremmin. Siellä näkyy eka ylärima ja sieltä sitten maalinkulmalta se, mutta 3-2. Ei kiva.